Niin. Kattoa kestääkö. Toin. Mä ajattelin, että mä käyn ton 14 läpi. En muistaakseni ole sitä käynyt. Eli tää 14 on tässä viimeisiä valmiita ohjelmia. Se näyttää alkavan ihan mukavasti. Joo. Mä jo sen äsken aloitin. Mutta se... Sen kameran kortti on täynnä kuulemma. Kakkonen on ihan kiva, mutta mä haluaisinkin vähän enemmän liikettä. Se on vähän liian hidas. Äsken kun mä yritin videoida tälle, niin katso nyt mahtuuks tää tälle kortille. Mietin sitä, että vaikka video olisi kuin hyvä YouTubessa, siis niillä muille, jotka osaa tehdä hyviä videoita, niin siellä on aina joku painanut dislike. Pakko olla joku dislikeaajien kultti. Eiks niin? Ei ole muita selityksiä. Nyt mulla on mukana mehua. Mä nostin vähän sen kameran tasoa siitä. Mun muotoja nyt ei välttämättä. Mulle tulee kalliit laskut perässä, kun ihmiset laittaa mulle psykiatrin laskuja, jos mä laitan sivuprofiilia. Eikä ollut. Elikkä 14 viimeinen. Tässä on vaihtelua aika paljon, mutta näyttää pitävän aika korkealla vauhdilla ton. Mistä mä tykkään? Tällä kertaa ylimääräiset äänet tulee iguanin riehumisesta. Tää on vähän liian vetoisa talo, että mä pitäisin sitä vapaana. On omassa terraariossaan. Nonni. Mä pääsin viimeksi suunnilleen tähän asti. Yleensä jos ei se prakaa, niin tää kamera prakaa. Tsemppiä kameralle, koita jaksaa. Kohta se juoksuttaa mua vähän lujempaa. Hyvä. Mä kerkeen vielä vähän pöyttää tässä. Mä en ymmärrä yhtään, miksi ihmiset ei ole tykännyt Cure for Wellness-elokuvasta. Sehän on mahtava.
katsoin sen ainakin 4 kertaa. Sitten tää Cloverfield-sarja. Mä haluaisin nähdä enemmän siitä hirviöstä, Cloverfield-hirviöstä. Varsinkin siellä meressä. Mä en oo ehkä niin kiinnostunut natsisompeista. Niitä meillä on ihan tarpeeksi nyt noin. Mä kiinnostais enemmän ne Cloverfield, Clover-hirviöt, niin kuin ne sanoo. Haluaisin niistä tietää enemmän. Veikkaan, etten ole yksin haluni kanssa. A cure for wellness. Kaikki elokuva-arvostelijat, jotka pitää itteensä hyvinä, ei pidä elokuvasta. A cure for wellness. Missä oli yksi hieno kohtaus? No se tyttö katsoi sen mainoksen punaisesta kengistä ja meni sen jälkeen tanssimaan sinne baariin. David Bowie. Put on your red shoes. Kohta mä en höpötä enää. Tässä on sen verran paljon noita nousuja. Kyllä sen verran paljon vielä. Mahtavaa, kun se meni se kiiltääksi vahattu Tesla-avaruuteen. Mahtavaa. Don't panic. Joku kommentoi jossain, että olisi aika cooli, kun siellä olisi jossain mielessä David Bowie sen Starmanin sisälle. Ehkä siellä onkin. Emme tiedä. Yhdet pikku. Katoin, ettei mennyt väliin. Ei mennyt. Tykkään pitää tässä pyyhkeellä tässä käsisijalle. Siinä on vaan se, että kun mä hötkyyn tässä, niin tuppaa tippumaan. Ja vähän seuraa sitä. Mitä on hiukset, kun menee suuhun mukaan? Ja. Mä tämän pulssin nostaa. Just kun innostui. No, tilaisuus juoda.
mä en oo omasta mielestäni käynyt tätä läpi aikaisemmin. Ja mä tykkään autenttisuudesta. Ja vaikka autistisuudestakin, mutta mä tykkään autenttisuudesta. Joten näytetään tää nyt tämmösenä niinku tää on tulloo tää ohjelma. Ja viimunen. Katsotaan mitä Fitnuurilla antaa. No ei se ainakaan liikaa vaadi. Kohta tulee vaihe tota, mikä luultavasti maksaa odotuksen. Mitä jäädä kamerani? Noni, lähetään! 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 Noni. Tää on niinku just sillä, että melkein joutuu kävelemään, mutta sit kuitenkin ei ainakaan näillä pätkäjaloilla pysty. Mä läsken. Asia tähän mennessä oli niin eniten iloa tuottava vauhti. Ysissä taas pääsee jotenkin lentämään. Kamera on sitten omenamehupurkin päällä semmoset jalustat.
erikoista, miten tuo syke nousee tänne hitaammassa vauhdissa. Minun hitikin. Taita toistaa mun juttuja, niin lepäintikko. I wash paper, brown in me, baby. I was not made for walking here. Haluaisin osata laulaa niinku Queen. Huudut. Ja sen lisäksi mä haluaisin olla tummaihoinen nainen, jolla on gospel. Mä en oo mies. Mä en oo Queen. Enkä mä oo nainen, enkä mä oo tummaihoinen. Nyt sitä valkoisen ihmisen ongelmia. Nyt alkaa tuntua sen verran hyvin jaloissa. Ja tässä on vielä ihan hyvä nousu jäljellä, niin mä ainakin tämän vitosen otan kiitollisuudella vastaan. Jos mä menen yhtään alemmas, niin mä tiedän. Haluatko mä hitaan paljon? Sä kun saat mun lihakset sanoa, että älä mene yhtään hitaampaa. Käsi valmiita tuossa. Laittaa nopeammalle.
Se on se DMT, mikä purkautuu kuolema lähestymistä. Auta mua! Elämme alemmas. Mun jalat ei halua mennä hiljaa. Jos kun mä puhuin siitä autenttisuudesta. No, mä nyt uskon mun jalkoja mieluummin. Se olis mennyt kolmoseen. Ah, mä kerkeen vetää vähän vettä. Mustikkamehu, suomalaista. Ei sokeria. Eikä alkoholia. Tänään. No, eikö se 9 vai 8? No, kohta nähdään. Nousuissa juokseminen on aina parasta. Siitä mä tykkään. Laskuissa juokseminen on paskinta. Onneksi tässä ei ole optiota laskuissa juokseminen. Tykkään yhtä. Nousut on kivoja. Siitä autenttisuudesta. Thank you.
Kamera taisi just luovuttaa. Otan jälkivarruttelun tästä ja sanon teille, mitä hauskaa.